Tämä Mobile-lavan takaosa, ja tässä on mies nimeltä Sydänmäki. Haathill on heittänyt keika. Oliko sydäntä mukana? Oli. Sydän juuria myöten. Tuo määritelmä vaan, joka tässä aikaisemmin tuli sieltä mainittua, niin ei kyllä pidä Haathillin kohdalla millään lailla paikkaansa, sillä jos vertaa nyt tähän tilanteeseen, missä Haathill tuli lavalta, niin yleisön kohu oli kovin, mitä tässä nyt tämän prosessirokin aikana on saatu aikaan. Villitsitkö te yleisön vai yleisö teidät? Se on semmoinen kahden kauppa. Se on ihan molemmin puolista. Tämä ei sentään ollut mikään sovittu kauppa yleisön kanssa. Oli, kyllä tässä on lahjontaa käytetty. Täällä on semmoisia nyt aina road crew kuuluu, semmoinen 100 ihmistä tulee bussilla, mitkä on sijoittautu eri paikkoihin yleisöön ja villitsee näin yleisöön. Eli siinä on tietysti tämmöistä, se on kaupallista hommaa tääkin kumminkin. Se oli Sydänmäen Jussilta aika sydämetöntä kommentointia. Mitä sanoisit tuohon? En kommentoi tuota kommentointia sen kummemmin, mutta vaikuttaako siltä, että aikaisemmin on pitänyt Haathillia tämmöisen klubibändinä, mutta teillähän tuntuu olla ulottuvuuksia tämmöiselle festivaalilavallekin? Joo, me kasvetaan, se on siitä kiinni. Kun me kasvetaan niin isoksi, me ei mahdu tänään festivaalilavalle. Minne me sitten mennään? Se on kysymys, joka vielä jää tässä ilmaan. Mitä festareiden jälkeen? Entäs tämän festarin jälkeen? Huomenna lähdetään keikalle Jokelaan, semmoiselle pienemmälle festarille. Ja näitä festareita nyt riittää kymmeniä tänä kesänä. Kiva, että täällä on nyt meidän kesän aloitusfestarikeikka, että se meni noin hyvin. Eihän tässä voi olla tyytyväinen ja onnellinen mies. Onko olla vähän sama kuin niitä olympiakisojen jälkeen Lasse Virenillä todennäköisesti, että voitto tuli kotiin? Joo, ehdottomasti. Selkä likaisena mies tuli lavalta, mutta jäikö yhtään juttua niin sanotusti varastoon, jos olisi tullut vielä pakko mennä seuraavan biisin aikana lavalla? Taikka se yksi biisi heisittää lavalla? Niin oikeastaan kun me tehtiin setti, me kuultiin, että me soittaa noin lyhyesti. Kyllä meissä on ollut vielä puolet kappaleet, mutta ei niitä tuossa lopussa sitten enää. Se on vähän semmoinen kliimaksityyppinen toi, niin sieltä vaan jäi välistä sitten semmosia. Mutta se oli hyvä noin. No orgasmi tuli? Jaa, henkinen kyllä, joo. Tuli taas se kiire tässä orgasmin saannissa? Kiire. Joo, kyllä meillä on mitä enemmän aikaa, niin parempia tuloksia päästään. Haathill on tottunut näin nopeasti. Kyllä siihenkin tarpeen tullut. Pikapano. No nyt, onko pikapano päättynyt vai onko sulla jotakin panemista tähän vielä? Minä en pane tähän enää, en rikkaa rokkaa enempää, vaan minä odottelemaan. Oh, niin, oliko Jussilla jotakin no, mielessä? Mä haluan kiittää kaikkia ihmisiä, jotka tykkää meidän yhtyestä. Ja kaikille muillekin hyvää kesää. Sä voit vielä houkutella semmosia pitämään teistä, jotka ei välitä vähääkään. Joo. Se alkaa siitä tuosta meidän LP-levy. Ei no saa niin, mainostaa. No niin, mutta tähän mainostamiseen ei mitään vastaan panemista, eli siirrämme sinne ja kiitämme ja kumarramme. No siellä mälli lensi mobiililavalla.